Mikki hiirenä luisteli. Malla. Samu Sirkan roolissa. Ella. Lumihiutaleiden roolissa. Green-ryhmä sekä minitaitajat ryhmä. Lumiukko ja poika. Iisa ja Maria. Frozen Elsana esiintyi. Ida. Myrskyn meille toi. Taitajat A-ryhmä. Grinchin roolissa. Irina. Revontulina esiintyi. Aikuisryhmä. Encanton maailmaan meidät vei. Red-ryhmä. Helinä keiluna. Aada. Keijupölyä jälleen toi. Blue-ryhmä. Poroina meille esiintyi. Taitajat B-ryhmä. Lahjapaketteina. Kilpataitajat. Joululaulun meille toi. Koululaisten ryhmä. Ja tonttuina esiintyi. Luistelukoulu ja kristallit ryhmä. Kiitos valmentajille ja ohjaajille joulunäytöksen valmisteluista sekä koko syyskaudesta. Kiitos Marianne näytöksen suunnittelusta. Ja kiitos vanhemmille talkooavusta, jonka avulla näytös mahdollistettiin. Kiitos City Market Järvenpää arpajaispalkinnoista. Kiitos Kapputalo Gilan riisipuurosta. Riisipuuroa on tarjolla juoksusuoralla. Vanhemmat voivat käydä hakemassa pienimmät lapset pukukopeista. Jää on kaikkien vapaassa käytössä kello 8 asti. Hyvää ja rauhallista joulun odotusta kaikille.